No niin, tervetuloa vaan tänne nurkkaukseen videon pariin. Meillä on tänään tällainen kappale kuin Night Call, ja artistihan on sellainen kuin Kavinsky. Ja tässä on sellainen vocoderi-homma, mikä on herättänyt suuria kysymyksiä, joten laitetaanpa tästä heti kuunteluun, että mitä sillä tapahtuu. Sellainen. Ja mä nyt tässä äkkiseltään säädin vähän vastaavanlaisen. Se on vähän fiilistä riippuen suht lähellä. Noin. Ja jos mä nyt lähdetään perkaamaan tätä, että mitä tää nyt sit oikein tapahtuu. Mä laitan tosta kaikki pluginsit pois päältä, niin katsotaan. Katsotaan, mitä se on syönyt. Eli ihan ensimmäisenä mä äänitin tonne ton lauluraidan, ja siellä on ihan vaan tämmönen... Noho, täältä ei vielä pois. Okei, tekevälle sattuu. Tosta laitetaan nyt ihan pelkkä raaka laulu. Antti Tuisku kävi vetäisemässä tossa noin. Noniin, ensimmäisenähän mä laitoin sinne pienen E-kun, eli poistaa tuollaista pientä alamuhjua tuolta. Sitten sit kun me ollaan E-kutettu se homma kasaan, niin mä kävin tuolla pienoraidalla tekemässä tällaisen melodiasysteemin tänne, tai itseasiassa harmonia kahden sävelen tällainen juttu, missä on A-ta ja F-ta ja C-ta ja E-ta ja P-ta ja A-ta ja näin poispäin. Tuo voi tosta... Oho, mitä mä säädän tässä nyt? Meni nyt ihan sähläilyksi, mutta tonhan voi tosta napata itselleen. I'm giving you a night call to tell you how I feel. Eli se noudattelee melodiaa, ja sit siinä on se toinen ääni myös, stemma. Eli sellaisen mä rustasin sinne. Sittenhän löytyi tää Tal Vocoder plugari ihan ilmaisena, niin... Mä itse käytin tätä VoiceRobot 1 presettiä tässä, hiukan twiikkailin sitä, niin... Tärkeintä tässä on laittaa tää input mode pois päältä. Ja sitten täältä midi-raidasta, minkä nyt äsken klikkaatiin sinne niin menestyksekkäästi, niin täältä valitaan sitten tämä Voconorm. Tässä tapauksessa Insert 3, mutta se vähän riippuu. MIDI in. Niin se nyt tietää sitten lähettää tälle plugarille nyt sitä informaatiota sieltä niin pirusti. Mä säädin itse tämän nyt ton pulsen pois kokonaan. Sitten täällä on vähän softtoothia, pikkasen tätä subi, ja sitten on aika paljonkin noisea. Sen aluksi kuulosti niinku tältä, mutta tämä noise lisääminen, niin tuo sinne aika aggressiivista luonnetta. Pikkasen säädin tuolla EQ:lla tuossa noin. Mä en tiedä, että toi varmaan vaikuttaa jotenkin tuohon, niinku, miten myös toi niinku, harmonisaatio tuossa tapahtuu. Tai en tiedä vaikuttaako, en ole niin syvällisesti perehtynyt, mutta No niin, prosukin meinaa kokea järkytyksen. Sitten mä laitan sinne pienen konipura. Eli ilmaa. Sen kanssa, no eihän nyt tietystikään tuohon kameraan välity, koska siinä nyt on mikrofoni siinä, mutta sit mulla on vielä tossa noin tämmönen revival-homma, eli tää on tämmönen analogimallinnus. Jotain se tekee, lisää sinne paksuutta tonne noin niinku botneen ja sitten hiukan kirkastusta. Jos palataan vielä tuohon aikaisempaan plugariin, mikä tässä on, niin tämähän antaa niinku semmoista pientä punchia siihen, että hiukan sitoo sitä soundia yhteen ja näin poispäin. Ton lisäksi, mä nyt hyppään tuon left ja rightin ensin yli, mä laitoin sinne alaoktaavi tämmönen pitch shiftaus
oktaavin verran alaspäin. Onks mä tää sendi päällä tosta? Se antaa hiukan sinne sitä paksuutta lisää. Sitten meillä on tämmöset left ja right groupit, mihin mä nyt sit sendaan tästä vokonormista. Siellä on nyt sitten kaksi aika lähellä toisiaan niin ulkonäöllisesti noin kanavat panoroitu ääreen. Eli siellä on lefti oli ihan täysin leftissä, right ja rightissa. Ja lefti-kanava nyt tulee tuon viiden millisekunnin siis delay, täysmiksi, 420 laitan tota high pass filteri ja lyhyt feedback. Rightissa on muuten sama, mutta toi on 9 millisekuntia, eli sitten se hiukan levittää sitä stereokuvassa, kun toinen tulee viivelle, niin sitten eri korvat kuulee eri asioita. Sen lisäksi mä laitan tuohon vasempaan kanavaan kompressori, joka menee näkymään punaiselle. Se hiukan kanssa lyttää sitä. Ja sitten taas oikeaan kanavaan mä laitankin expanderi, eli vähän niin kuin keitti, mutta siinä on toi ratiosäätö. Ja ilman tekee aika ison muutoksen, että se yksinkertaisesti vaan niinku luo semmos stereofiilistä siihen. Kannattaa muutenkin koittaa tota niinku delay, kompura ja sitten toiseen voi laittaa. Voi joskus koittaa jopa sitä, ettei laita delaytä, vaan laittaa pelkästään expanderi toiseen kanavaan ja kompuran toiseen kanavaan. Tai sitten pelkästään niinku eri pituiset delayt ja sit panoroi ne ääreen, niin sitten tulee aika hyvä stereofiilistä. Nyt sitten tulee aika semmoinen dynaaminen, kun se tavallaan niinku reagoi ne expanderi ja toi kompura, niin reagoi niin eri tavalla, niin no, periaatteessa voisi ajatella, että ne on toistensa vastakohdat, mutta ei nyt ihan niinkään mene, mutta eikä tässä nyt oikeastaan mitään sen kummempaa, että periaatteessa tuohon nyt voisi ajatella, että siihen voi heittää jonkun flangerin tai jonkun. Mutta en mä tiedä, onko se nyt välttämättä sit se, mikä tosta soundista tekee sen. Tolleen nyt pääsee aika lähelle, että kannattaa kokeilla, jos haluaa kokeilla. Kiitos.